Kiitos Juha. No niin, hyvää päivää kaikille. Joo, tosiaan mun esitys käsittelee tätä, että mitä me ollaan Kansallisarkistossa nyt tähän mennessä arvioitu sitä, että mitä vaikutuksia tällä EU-tietosuoja-asetuksella on tosiaan Kansallisarkiston toimintaan. Aika paljon vielä auki, mikä tulee nyt täällä sitten ilmi. Tässä on se, että mitä sisäisiä päätöksiä on toistaiseksi tehty. Eli Kansallisarkiston tietosuojan vastaava on nimetty ja hän aloittaa toiminnassaan 1.12.2017 alkaen. Ja sitten me ollaan asetettu sisäinen työryhmä, jonka tehtävänä on selvittää, mitä vaikutuksia nyt sitten tällä tietosuoja-asetuksella ja sitten tällä kansallisella tietosuojalailla on sitten Kansallisarkiston toimintaan. Ja tässä työryhmässä on meillä edustajia eri vastuualueilta ja minä olen tässä työryhmässä varapuheenjohtaja ja meidän puheenjohtajakin on täällä tänään paikalla, Vuokko Joki. Ja tosiaan tehtävänä on selvittää, että mitä vaikutuksia tällä tietosuojalainsäädännön nyt uudistamisella, eli tässä vaiheessa koskien nimenomaan nyt sitten tietosuojalakia ja tietosuoja-asetusta ja tätä kansallista sääntelyä tietosuojalaki on sitten Kansallisarkiston eri toimintoihin ja niitä sitä kartoittamista ollaan sitten aloitettu. Ja myös sitten laittiin tarvittavat sisäiset ohjeet sitten tuonne huhtikuun loppuun tai vappuun mennessä. Mutta tässä vaiheessa on jo selvää, että se työ ei kyllä päätty siihen, että... Ja koska tosiaan tässä nyt sitten tuon tietosuojalain lisäksi se, mikä voi sanoa, että varmaan vielä enemmän tulee vaikuttamaan Kansallisarkiston tuleviin tehtäviin, toimintaan, etenkin nyt sanotaan toimivaltuuksiin ja tehtäviin myös kyllä, niin on sitten tämä tiedonhallinnan lainsäädännön kehittämisselvittäjän työryhmän työskentely. Ja tavoitteenahan on, että tämä tulisi sitten tämä julkisen hallinnon tiedonhallinnan yleislaki, joka siis koskee julkista hallintoa 1.1.2019. Tämän lisäksi sitten tässä tietosuoja- tai sanotaan TATT-työryhmän työskentelyssähän on semmoista yleistä arviointia tehty tästä erityislainsäädännön tarpeesta, mutta se varsinainen sitten arviointi, joka sitten käytännössä, että mitä se tulee ei oikeasti sitten vaikuttamaan siihen erityislainsäädäntöön, niin sehän vielä on sitten tekemättä tuolla hallinnon aloilla. Toki tässä on tullut nyt sitten jo tuossa TATT-työryhmän puolesta ja samoin siitä on perustuslakivaliokunnan kannanotto siitä, että tosiaan jatkossa niin näistä henkilötietojen käsittelystä niin ei tarvitse välttämättä niin kuin erityislainsäädännön tasolla ainakaan kaikilta osin säätää, vaan että se voisi tapahtua sitten kansallisten yleislakien perusteelta siltä osin, kun se tietosuoja-asetus siihen antaa nyt sitten mahdollisuutta. Ja nyt sitten tästä tietosuoja-asetuksen tulkinnasta, mitä tuli aikaisemmassakin esityksessä, niin tämä EU:n tietosuoja, onko se työryhmä vai ryhmä, taitaa olla työryhmä VP29, joka koostuu EU:n jäsenmaiden tietosuojaviranomaisten edustajista, niin se tulee antamaan sitten ohjeistusta tämän tietosuoja-asetuksen tulkinnasta. Mutta tosiaan tulkinta tarkentuu sitten vasta tuon EU:n tuomioistuinten oikeuskäytännön kautta ja näitähän on varmasti odotettavissa sitten vuosia eteenpäin, koska edelleenkin jonkin verran tulee nyt sitten tietosuoja-asetusta edeltävän henkilötietodirektiivi, joka on 95, niin sitä koskevaa EU-tuomioistuinten oikeuskäytäntöä, vaikka sitten on tosiaan aikaa nyt sitten 22 vuotta. Eli ei tämä ihan heti varmasti ole kaikki asiat selvä. Sitten tuossa on tätä ohjeistusta, mitä sitten tähän tietosuoja-asetukseen sitten eri tahot antaa. Tuossa on noin tietosuoja-asetuksen lähtökohtana olevat periaatteet henkilötietojen käsittelylle. Tuossa nyt on, kaikki ne toki vaikuttaa Kansallisarkiston toimintaan, mutta etenkin nuo, mitä tuossa nyt punaisella sitten laittanut esille ja jota on sitten sivuttu. Mulla on tuossa aika paljon semmoisia niin kuin pohjustavia dioita, jotka mennään todella nopeasti esille, että koska niitä on tullut sitten etenkin tuossa Immon esityksessä, Immo Akkulan esityksessä aikaisemmin esille, että
Mutta tosiaan tämä on tämä uutta, että rekisterinpitäjillä on tämä osoitusvelvollisuus sitten siitä, että näitä periaatteita tosiaankin sitten noudatetaan. Että tähän ei nyt sitten henkilötietodirektiivissä ja henkilötietolaissa sitten ollut käytännössä. No lähtökohtana tuo lainmukaisuus, mikä tietysti kansallisarkiston osalta toteutuu kyllä aika vahvasti jo tälläkin hetkellä. Eli ja tosiaan, että voidaan joko pitää voimassa sitä voimassa olevaa lainsäädäntöä tai sitten ottaa käyttöön uutta sääntelyä, jotta voidaan sitten noudattaa näitä periaatteita, jotka on keskeisiä nyt sitten, mitä Immo toi kanssa esille, eli noin kohdat C ja E, eli rekisterin pitää lakisääteisen velvoitteen noudattaminen. Ja tuohon nyt laitettu laajasti viranomaisten osalta, joka koskee sikäli myös siis kansallisarkistoa, eli ekan on sitä, mikä on sitä nykyistä sääntelyä, joka vaikuttaa sitten henkilötietojen käsittely viranomaisissa. Eli henkilötietolaki, julkislaki, arkistolaki sekä sitten henkilötietojen käsittelyä koskeva erityislainsäädäntö, jota tosiaan on sitten hyvinkin runsaasti, eli taitaa olla noin 700 säädöstä, josta siitä säännellään. Ja esimerkiksi henkilötietojen säilyttämisestä niin 270 säädöstä löytyy, josta tällä hetkellä löytyy sääntelyä. Ja jatkossa tosiaan niin nämä lakisääteiset velvoitteet koskien henkilötietojen käsittelyä niin tulee tietosuojalaista, tiedonhallinnan yleislaista ja edelleenkin tätä henkilötietojen käsittelyä koskevaa erityislainsäädäntöä sitten tavalla tai toisella on olemassa. No tuossa on sitten esimerkkiä, mitä nyt jos ajatellaan nimenomaan tämän julkisen vallan käyttöä, josta tulee sitten näitä tehtäviä toimivaltuuksia kansallisarkistolle. Tällä hetkellä ekana siinä on laki kansallisarkistosta, arkistolaki, henkilötietolaki sekä laki sähköistä asioinnista viranomaistoiminnassa. Ja jatkossa nämä tosiaan edelleenkin tulee olemaan tuollakin kansallisarkistosta. No saa nähdä, onko siinä, ei ehkä tehtäviä ole muutoksia tällä, mitä näitä muita osalta tapahtuu. Eli mut jatkossa sitten tosiaan ei ole enää sitten henkilötietolaki, vaan tuo tietosuojalaki ja sitten arkistolaki tosiaan, niin tullaan sitten kumoamaan sen jälkeen, kun tuo tiedonhallinnan yleislaki sitten tulee voimaan tuossa vuoden 2019 alussa. Joo, ja nämä on nyt tosi lähtökohtana hyvä se, että ei ole ristiriidassa tämä arkistointitarkoitus tätä siihen alkuperäiseen. No niin, se tuli tässä seuraavassa, että tämä käyttötarkoitus ja lainmukaisuus on nyt tullut aikaisemminkin ilmi, että se kyllä siinä toteutuu. Ja tässä nyt näitä periaatteita, jotka vaikuttavat tähän, on aika nopeasti näitä lävitse. Eli säilytyksen rajoittamisen se, että lähtökohtaisesti tulisi säilyttää vaan niin pitkään kuin se alkuperäinen käyttötarkoitus, tähän tosiaan niin ei ole ristiriidassa sitten se, että niitä tietoja käyttäisiin sitten yleisen edunmukaisen arkistoinnin tarkoitukseen tai sitten tieteellisestä tai historiallisen tutkimukseen tai sitten tilastointiin. Sama koskee sitten seuraavassa olevaa, koskee näitä erityisiä henkilötietoryhmiä, joka käytännössä siis tarkoittaa samaa kuin arkaluonteiset tiedot. Ja lähtökohtaisesti kiellettyä, mutta on sitten mahdollista, jos sitä käytetään yleisen edunmukaisen arkistoinnin tarkoitukseen. Ja tiettyjä edellytyksiä, tarkennuksia tässäkin toki sitten on, ja näitä Immokin toi aikaisemmin tuossa esille. Mutta tosiaan siellä on viittaukset tähän 89. artiklaan, ja siellä on sitten tarkemmin säännelty siitä, että millä tavoin sitten käytännössä yleisen edunmukaisen arkistointitarkoitukseen, sen lisäksi myös sitten tieteellistä ja historiallista tutkimustarkoituksista tai tilastotarkoituksista varten sitten näitä tietoja voidaan antaa ja minkälaisia suojatoimenpiteitä sitten mahdollisesti täytyy toteuttaa. Ja toi tuossa, mikä nyt on sitten jatkossa punaisella lihavoituna, niin perustuu siihen, että meillähän nyt on tässä, voi sanoa jo parin vuoden aikana, ollaan keskusteltu näistä asioista, muun muassa monta kertaa Immo Akkulan kanssa ja sitten oikeusministeriöstä Anu Taluksen kanssa, niin hän selitti sitä, että mitä tämä käytännössä tarkoittaisi. Eli sitä, että missä tilanteessa nyt esimerkiksi tätä tietojen minimointia pitäisi sitten tehdä. Eli se on nyt riippuvainen siis siitä käyttötarkoituksesta, eli joko se arkistointitarkoitus tai tieteellinen tai historian tutkimustarkoitus. Jos sen sitä tarkoitusta ei voida toteuttaa, niin käytännössä niissä tilanteissa niin sitä minimointia ei ole tarpeen tehdä. No joo,
tässä oli ihan ilahduttavaa nähdä, mitä IMO-esityksessä oli, että siellä nyt sitten tämä tietosuojalaki on sitten tämän arkistointitarkoituksen osalta, toki tästä nyt oli itselleen aikaisemminkin tieto, että tämä on edennyt hyvään suuntaan, mutta tähän on tosiaan laitettu se toive tässä vaiheessa, että yleisen edunmukaisen arkistointitarkoituksen toteuttajan tahojen kannalta olisi hyvä, jos valmisteltuna olevaa tietosuojalakia täydennettäisiin sillä kansallisella liikkumavaralla, mitä toi presidentaalista 58 käytännössä antaa sitten mahdollisuuksia. Ja nyt näyttäisi ainakin, että se on todellakin parempaan suuntaan sitten menossa. No, arkistointitarkoitukset ja kuolleet henkilöt. Eli asetusta sovelletaan, jos henkilöitä käsitellään arkistointitarkoituksiin. Ottenko te huomioon, että asetusta ei sovelleta kuolleiden henkilöiden henkilötietoihin. Eli tähän tulee nyt aiheuttamaan sitten käytännössä muutosta. Kansallisarkistossa, eli käytännössä tietosuoja-asetus sovelletaan myös kansallisarkiston siirrettyihin henkilörekistereihin siltä osin, kun ne sisältävät tietoja elossa olevista henkilöistä. Ja tämä on muutos tosiaan tähän nykytilanteeseen, sillä tietosuojavaltuutettu on ottanut kantaa, että henkilötietolaki ei koske aktiivikäytöstä poistettuja rekistereitä, jotka on passiivin muodossa tai historiassa vaiheessa. No, vaikka asetusta ei sovelleta kuolleita henkilöä koskeviin tietoihin, niin jäsenvaltiot voivat kuitenkin säätää kuolleiden henkilön henkilötietojen käsittelyä koskevista säännöistä. Ainakin kansallisarkiston toimintaa helpottaisi, jos nyt sitten tätä tietosuoja-asetusta ei välttämättä sovellettaisi ihan niin pitkällä salassapitoajalla, mitä tällä hetkellä sitten käytännössä on. Eli sehän on 50 vuotta henkilön kuolemasta tai 100 vuotta asiakirjan päiväyksestä, esimerkiksi mikä julkisuuslaissa on sitten sääntely koskien sitten viranomaisten salassa pidettäviä aineista, jotka on julkisuuslain perusteella salassa pidettäviä. En ole ainakaan tätä nähnyt nyt tähän mennessä, mitä on ollut valmistelua sekä tietosuojalain TATTI-työryhmässä sekä tässä tiedonhallinnan yleislain sen kehittämisessä työryhmässä, että olisi millään tavalla tätä asiaa niin kuin ainakaan kirjallisessa muodossa tuotu esille nyt sitten mietinnössä ja raportissa. Osoitusvelvollisuus, se on tosiaan nyt se uusi tietosuoja-asetuksessa oleva velvoite sitten rekisterin pitäjille edellyttää nyt toiminnalta aikaisempaa tarkempaa suunnittelua ja dokumentointia, ja sitten tätä käytännössä voidaan toteuttaa esimerkiksi noudattamalla hyväksyttyjä käytännesääntöjä, erilaisia sertifikaatteja, laatimalla niitä selosteita käsittelytoimista ja sitten vaikutusten arviointi. No, tämä koskee sitten laajamittaista henkilötietojen käsittelyä tai jos sitten siihen sisältyy korkea riski sitten henkilötietojen käsittelyssä. Ja nyt näistä käytännesäännöistä sen verran, en tiedä onko tämä miten tuttua, eli European Archives Group, eli tämmöinen Euroopan komission virallinen asiantuntijaryhmä, joka koostuu EU-jäsenmaiden kansallisarkistojen edustajista, niin valmistelee tämmöistä arkistopalvelujen käytännesääntöä, Code of Conduct for Archive Services. Mut mun tiedot tästä, miten tämä valmistelu edennyt, on kesäkuulta. Et sen jälkeen en ole tästä kuullut mitään. Mutta tässä on nyt sitten tästä muutamia niinku otteita tästä tarkoituksesta. Tämä, mikä siellä oli niinku mielenkiintoinen, tämä nyt on sitten tosiaan luonnosversio, eli siellä on tässä toisin kuin nyt esimerkiksi nyt sitten tässä tietosuojalain, mitä näyttäisi ne nykyiset pykälät menevän, eli kun koskee siellä on nimenomaan, että viranomaisten arkistot, niin se rinnastetaan julkiset arkistot, niin tähän, että henkilön tietojen käsittely tapahtuu silloin yleisen edunmukaisia arkistointitarkoituksia varten. Mutta sitten jos kyse on yksityisistä arkistoista, niin kyse ei olisi yleisen edunmukaisista arkistointitarkoituksista, vaan henkilötyön käsittely tieteellisestä tai historiallisesta tutkimustarkoitusta varten, joka on aika mielenkiintoinen, että tällainen ainakin tässä vaiheessa se tuossa luonnoksessa on sitten linjattu. Pari muutakin tässä diaa
lähinnä liittyy sitten siihen, että koskee nyt sitten näitä arkistosiirtoja, eli se, että siellä täytyy olla sitten selvästi se sitten sovittu siitä, että mitkä on sitten vastuut näitä koskien sitten niin kuin arkistojen luovuttajia ja sitten näitä arkistojen vastaanottajia, että nämä vastuutiedot pitäisi sitten näkyä myös arkistojen kuvailutiedoista. Ja no, tämähän olisi tosi hyvä sitten arkistojen näkökannalta, koska josta se käytännössä säännössä tämä niin käytännössä toteutus, eli kun tässä on, että archive services aren't expected to investigate whether data subjects are still alive, eli meidän todellakaan tehtävä ei olisi selvittää tätä asiaa. Toki se täytyy ottaa sitten huomioon, että sisältääkö se aineisto, jota tarjotaan käytettäväksi, niin tietoja elossa olevista henkilöistä. Ja sitten tästä hyväksynnästä, eli lähtökohtana tässä Code of Conduct for Archive Services, eli arkistopalveluja koskevassa käytännössä säännöstä olisi, eli että tämä olisi pakollista julkiselle arkistoille ja sitten olisi mahdollista sitten tätä hyödyntää sitten tuolla yksityisarkistojen puolella. Tämä olisi sikäli tärkeää, koska jos katsoo siellä, nyt minusta ihan tarkkaan onko se 40. artikla, mikä koskee näitä käytännössääntöä, eli kun tämä jo itsessään on siis EU-komissiossa toimiva asiantuntijaryhmä, niin jos tämä tulisi EU-komission hyväksymänä käytännössääntönä, niin täällä olisi hyvinkin paljon todennäköisesti vaikutusta sitten arkistoalan toimijoilla. Ja pohjana siihen, että mikä on, niin kuin Juha puhui tästä näin, että tämä ohjeistamme, että millä tavalla pystyttäisiin toimimaan, että jos täällä on taustalla eurooppalaiset käytännössäännöt, niin, jotka on vielä sitten EU-komission tavoite hyväksytty, mutta siitä, missä vaiheessa nyt on sen kesän jälkeen, mulla ei ole mitään tietoa. Mutta tästä voisi vaikka joku kertoa, jos tietää sitten, kun päästään tästä esitykseen loppuun. No sitten näistä muista osoitusvelvollisuuksista, eli nämä selosteet, käsittelyt, toimista. Tässähän ei ole kansallista liikkumavaraa, eli sitä, mitä tuossa 30. artiklassa sitten säädetään, missä on suoraan sovellettavaa oikeutta sitten jäsenvaltioissa. Ihan sikäli siis tuttua toi, mitä siellä on, edellytetään, eli suunnilleen ihan samaa, mitä tällä hetkellä henkilötietolaissa edellytetään. Henkilörekisteriselosteiden sisällöstä, eli se mikä täällä on uutena on tuo, että mahdollisuuksien mukaan niin tämmöisen selosteen pitäisi pitää sisällään sitten eri tietoryhmien poistamisen suunnitellut määräajat, eli tiedot näistä henkilötietojen säilyttämisajoista. Mutta niin kuin Immakin tuossa toi esille, niin en minäkään ole mitään tässä havainnut sitä, että tämä pitäisi olla niin kuin rekisterikohtaista, vaan sanoa, että selosteet käsittelytoimista. Ei, että joka ikistä rekistereistä, vaan jos se on ihan samanlaista se käsittelytoiminta nyt sitten useiden rekistereiden osalta, niin tämä antaa ihan täyden siihen minun mielestä mahdollisuuden. Että ei siellä resitaalistakaan löydy mitään siitä, että täytyisi olla rekisterikohtaista, vaan puhutaan selosteista, henkilötieteen käsittelystä, käsittelytoimista. No joo, tosiaan. Nyt tämä oli uutta, eli tätä tietosuoja-asetusta sovelletaan myös kansallisarkistoon siirrettyihin henkilörekistereihin, siis siltä osin kun sisältää tietoja elossa olevista henkilöistä. Eli käytännössä meidän nyt jatkossa kansallisarkisto pitää määritellä se, että milloin meillä on rekisterinpitäjä, milloin meillä on yhteisrekisterinpitäjä tai milloin meillä on henkilötietojen käsittelijä. Ja tässä on vähän niin kuin niitä tiettyjä niin kuin vaikutuksia, mitä ollaan hahmoteltu sitten, eli jos puhutaan viranomaisarkistojen henkilörekisterit, jotka on kansallisarkistoon siirretty, niin jos puhutaan jo tehdyistä siirroista tai tulevista analogista siirroista, jos niitä nyt sitten jatkosta viranomaisten puolella tulee, saa nähdä, niin kansallisarkisto on rekisterinpitäjä, jos säilytys on maksutonta, paitsi jos kyse on talletuksesta. Nämä on vaan nyt siis aika nopeita vaan linjauksia tähän nyt sitten laitettu, ei vielä, että nämä välttämättä kaikki ihan tälleen tulee sitten olemaan. Eli talletuksen osalta, jos olisi tällöin kansallisarkisto, olisi henkilötietojen käsittelijä. No siis enimmäkseenhän ne on ollut luovutuksia. Eli tämä liittyy nyt nimenomaan sitten kirkollisiin viranomaisiin, eli seurakuntien väestörekisteriasiakirjoja, mitä on siirretty, niin ne on ollut talletuksia. Ja jos näin on, niin sitten on laadittava tai tarkennettava ne sopimukset henkilötietojen käsittelystä.
Maksullisessa analogisessa säilytyksessä kansallisarkistossa on aineistoa. Ja tämän mukaan sitten ilmeisestikin kansallisarkisto olisi henkilötietojen käsittelijä eikä rekisterinpitäjä. Ja tämä nyt pitää katsoa, että mitä vaikutuksia tällä uusien sopimuksen laatimiseen ja onko vaikutuksia niihin aikaisempiin sopimuksiin, mitä on sitten laadittu. Samoin sitten koskien tulevia SAPan käyttöönottoja ja tulevia SAPA-siirtoja, niin tarkkaan on sitten ratkaistava se, että ja mietittävä sitten, että miltä osin me ollaan sitten, tai missä vaiheessa ollaan, tai mihin asti ollaan sitten rekisterinpitäjiä ja milloin ollaan sitten henkilöiden käsittelijöitä, koska tällä on sitten hyvinkin paljon sitten vaikutusta käytännössä. Sama koskee yksityisarkistojen henkilörekistereitä ja sitten myös esimerkiksi AHA-järjestelmän käyttöönottoa, eli siinä on sitten määriteltävä, siinä on, että on eri vaikutuksia, että onko esimerkiksi kansallisarkisto koko AHA-järjestelmän rekisterinpitäjä ja ollaanko yhteisrekisterinpitäjiä vai onko sitten, että joku on joltakin osin sitten henkilötietojen käsittelijä. Ja ne edellytykset tulee täysin suoraan sieltä tietosuoja-asetuksesta, koska siellä on määritelty se, että mikä on rekisterinpitäjä, toki mikä siellä on hyvä se mahdollisuus, että voidaan olla yhteisrekisterinpitäjä, se on täysin mahdollista, ja mitkä on ne vastuut sitten koskien näitä eri tahoja, koskien myös sitten henkilötietojen käsittelijää. No sitten tosiaan niin kuin Immo toi tuossa esille, niin tämä tietosuojalautakunta, sen toiminta lakkaa. Samoin tietosuojalautakunnan myöntämä lupien voimassaolo päättyy siinä vaiheessa, kun tietosuojalaki tulisi voimaan. Eli samaan aikaan, kun tulee tietosuoja-asetus ja kansallisarkistolle on myönnetty useitakin näitä tietosuojalautakunnan lupia. Eli meidän on tarkistettava nyt sitten, että voidaanko me jatkaa sen mukaista toimintaa, mikä on tällä hetkellä, niin edelleenkin tietosuoja-asetuksia tietosuojalain nojalla vai mitä tässä pitäisi, tai totta kai se pitäisi sitten sopeuttaa siihen, että se olisi niin kuin mahdollista tätä kautta. Toki aika moni näistä on sellaisia, mihin se lupa on saatu, niin niissä ei oikeastaan enää ole välttämättä kuin tiettyjen tietojen tarkistamistietoa, että sellaista käsittelyä, mutta tietojen luovuttamista kylläkin. No, tietojen luovuttamisen osalta sitten tässä tapauksessa, kun on viranomaisen henkilörekisteriin, noudattaa sitä, mitä julkisuuslaissa säädetään. No, tästä päästäänkin tähän julkisuusperiaatteeseen, eli noudatetaan, tai niin kuin jäsenvaltion lainsäädännössä voidaan edelleenkin säätää tästä julkisuusperiaatteen toteuttamisesta, ja nythän TATTI-työryhmä sitten omassa tässä mietinnössään, niin julkisuusperiaatteen osalta otti tämmöisen kannan, että oikeus saada tietoja ja muusta henkilötietojen luovutus tosiaan on voimassa se, että mitä julkisuuslaissa sitten säädetään. Tosin mietinnössähän oli sitten liiteaineistona, jossa oli osa työryhmän jäsenistä, oli sitten sisällöltä, että oikeusministeri erityisesti, että tiettyjä muutoksia olisi voitu jo tässä yhteydessä sitten tehty siihen julkisuuslakiin. Mutta että mitäs tässä nyt on sitten vaikutuksia kansallisarkiston näkökannalta? Eli jos puhutaan henkilötietojen antaminen viranomaisten henkilörekistereistä, eli tämä tarkoittaa nyt sitä tilannetta, kun tämä tietosuoja-asetus tulee voimaan. Että se, mitä nyt mahdollisesti, no tuossa onkin viittaukset tuohon, että kun tulee tämä tiedonhallinnan yleislaki, mitä silloin vaikutuksia, niin siinä sitä nyt ei tässä pidemmälti ole tässä vaiheessa vielä arvioitu. Mutta jos on kyseessä meillä säilyttävässä oleva viranomaisen henkilörekisteri, jos on julkinen, annetaan nähtäväksi ja jäljennettäväksi, ei muutoksia nykytilanteeseen. Mutta sitten jos on kyseessä salaspidettävä henkilörekisteri, jos annetaan nähtäväksi tai jäljennettäväksi, ei heti muutoksia kansainväliseen nykykäytänteisiin. Mutta tuossa tiedonhallinta lakityöryhmän raportissa niin on esitetty, että tuo julkisuuslain 27, joka tulisi uudistaa ja maassa siirrettäisiin valmistetaan tiedonhallintalakia. Tähän nimenomaan koskee siis kansallisarkistoon siirrettävien salassa pidettävien asiakirjojen antamista. Ja saa nähdä, mitä tämän osalta tulee. Sitten voi olla vaikutuksia meille sitten. No sitten on se, että jos luovutetaan kopio tai tulos tai tiedot sähköisessä muodossa, eli tästähän säännön nyt ollaan edelleenkin viranomaisen henkilörekisteriä, 16.3 pykälä. Ja
tuohan käytännössä tarkoittaa sitä, että se ei tapahtu siinä jatkossa siis henkilötietolain mukaisesti, vaan ne perusteet tulisi tietosuoja-asetuksia ja tietosuojalaista. Tarkoittaa käytännössä meillä kansallisarkiston oman ohjeistuksen ajantasaistamista. Mutta tässä on sitten semmoinen asia, joka tähän liittyy, että jos kyseessä on yksinomaan henkilökohtaisiin tai niihin verrattaviin tavanomaisiin yksityisiin tarkoituksiin tehty tietopyyntö, niin henkilötietolaki ja jatkossa tietosuoja-asetuskaan ei tule sovellettavaksi, ja tästä on tuore eduskunnan oikeusasiamiehen ratkaisu syyskuun puolesta välissä. Tämä on niin tuore, että tätä ei ole tästä tähän mennessä olevassa lainvalmistelutyössä, tai ei ollut myöskään tuossa vielä tiedonhallintalakityöryhmän raportissa tätä otettu huomioon. Eli meilläkin oli kansallisarkistossa tähän mennessä, ja edelleenkin toimitaan tämän mukaisesti, riippumatta siitä, että onko vaikka kyseessä ihan henkilökohtainen tarkoitus, joka koskee vaikka yksittäisen tiedon luovuttamista julkista henkilörekisteristä, niin on noudatettu suorittaa 6.3 pykälä ja edellytty sen käyttötarkoituksen selvittämistä. Mutta täällä on ottanut eduskunnan oikeusasiamies kantaa tähän, että jos on kyse yksinomaan henkilökohtaisesta tarkoituksesta, niin tämä 6.3 pykälä ei tule sovellettavaksi, vaan se tieto pitää antaa ilman niiden edellytysten selvittämistä. Ja ymmärtääkseni, koska jos katsoo, mitä tuossa tietosuoja-asetuksessa on soveltamisalan suhteen, niin siellä on kyllä ihan sama, mikä siinä henkilötietolaissakin. Eli sieltä kyllä, että jos on ihan se sama, että jos on yksi omia henkilökohtaisiin tarkoituksiin tai on kyse tämmöisestä kotitalouspoikkeuksesta, niin voidaan se tieto antaa. Tämä on siis koskien nimenomaan yksittäisten tietojen antamisesta. No sitten jos on yksityisarkistoa, niin sieltä on arkaluontainen henkilörekisteri, niin sitten tässä on vaikuttaa tietosuoja-asetus ja tietosuojalaki ja vaikutuksia meidän omaan toimintaan. Aineistotietokantojen kuvailutiedot. Jos ne ei siellä henkilö on kuollut, niin ei ole tietenkään mitään rajoitteita. Jos se sisältää elossa olevan henkilötietoja, nythän kun on kyse siis aineistotietokannoista ja eli siitä käytännössä, tai puhun nyt siitä näkökannalta, että tarjotaan avoimen tietoverkon kautta. Nyt ei ole silloin kyse yksittäisen tiedon antamisesta, vaan siis sen ihan kaikkien niiden tietojen antamisesta, niin silloin tuo kotitalouspoikkeus, yksinomaan henkilökohtainen tarkoitus ei tietenkään tule sovellettavaksi, vaan noudataan sitä, mitä on sitten tietosuoja-asetuksessa tietosuojalaissa. No entä sitten, jos kuvailutiedot sisältää salassa pidettäviä tietoja, niin tämä tulee pohdittavaksi. Onko kansallisarkistossa mitään perusteella käsitellä tällaista tietoa? Että se täytyy olla kyllä se hyvin tarkkaan perustettu. Varmaan lähtökohtaisesti ei tällaisia tietoja tultaisi tallettamaan. No sitten vielä ihan lopuksi tässä näin koskien tätä tiedonhallinnan lainsäädännön kehittämistyöryhmän raporttia siltä osin, kun se koskee tätä säilyttämistä ja arkistointia. Koska se on nyt sitten se osio, joka tulee eniten vaikuttamaan siihen, että mikä tämä kansallisarkisto on sitten oikeastaan ihan tietyt tehtävätkin ja etenkin toimivalta sitten tulee olemaan sitten siinä vaiheessa, kun tämä tiedonhallinnan yleislaki on sitten saatu voimaan. Ja tätähän nyt keskustelua tässä jo käytiin sitten tuon Immon esityksen aikana, eli tässä on ihan suoria lainauksia sitä raportista ja hyvin tuttuja tietysti teille suurimmalle osalle, etenkin jotka olette viranomaispuolelta. Eli tietojen säilyttämistä koskeva sääntely ja arkistoinnin verrattuna selkeästi toistaan, koska säilyttämisen arkistoinnin on olemassa erilaiset käyttötarkoituksen perusteet. Tämä on maksanut EU:n yleisessä tietosuoja-asetuksessa. Viranomaisella ei jatkossa olisi omia arkistoja, vaan arkistoista vastaisi viranomaisena kansallisarkisto. Sellainen tietoaineisto, joka on säädetty pysyvästi säilytettäväksi, ei kuuluisi arkistoon, vaan tällaisten tietoaineistojen tiedonhallinnasta vastaisi kukin viranomainen itse, koska täällä on omaksuttu nyt sitten tässä raportissa uusi terminologia, eli pysyvä säilyttäminen ei ole siis säilyttämistä niin kuin tutkimusta varten, vaan tarkoittaa sen alkuperäiseen käyttötarkoitukseen säilytettävän tiedon säilyttäminen edelleenkin niin kuin eri tahojen etujen oikeuksien ja velvollisuuksien kautta niin pitkään, että katsotaan, että se säilytys on yhtä kuin pysyvä säilytys. Ja
Tässä on vaan sitten siitä, että millä tavoin siinä on nyt tässä vaiheessa niin ajateltu, että se aineisto sitten siirrettäisiin arkistoitavaksi. Ja toi on mielenkiintoinen, että viranomaisen halusi olla, että manuaalista arkistoitavaksi tarkoittaa aineista arkistoida jatkossa kansallisarkiston lukuun, vaikka aineisto säilyttäisi viranomaisen toimitiloissa. Ja kansallisarkistot käyttäisi näihin aineistoihin päätöksentekovaltaan muun muassa tietoluovutusten osalta. Tämä on aika mielenkiintoista, kun itse vastaan niin kansallisarkiston tietopyyntöpalveluista, eli saa nähdä, mikä se sitten rooli on jatkossa. Näin. No sitten tästä raportistahan tuli lukuisia lausuntoja. Jos olette käyneet katsomassa, niitä ainakin 450 sivua, jos sieltä ottaa PDF:n. Ja tässä nyt pari otetta sitten, jossa mun mielestä on ihan hyviä näkökantia. Tässä on otteita poliisihallituksen ja Pekka Henttosen lausunnoista, jossa ehkä olisi sitten, koska siis muutoin voi sanoa, että tämä tiedonhallintalakityöryhmän raportti, että sehän on saanut siis laajaa hyväksyntää niitä lausunnoissa, mutta sitä kriittistä palautetta on nimenomaan tullut tämän säilyttämisen arkistoinnin osalta ja nimenomaan se, että millä tavalla sitä nyt sitten olisi järkevällä tavalla yhteensovitettavissa sitten tähän Suomen asiakirjahallinen kulttuuri, mitä se on ollut tähän asti. Et ymmärretään kyllä niin kuin se, että mikä on se lähtökohta, mikä tulee sieltä EU-tietosuoja-asetuksesta ja se, että siellä on erotettu se säilyttäminen arkistointi, mutta se yhteensovittaminen sitten, niin pitäisi saada vähän paremmin kuin mitä se tällä hetkellä tuossa raportissa sitten on esitetty.